Moi! Mä ajattelin tänään tehdä tällaisen ensivaikutelmavideon. Mä oon ostanut tämmöisen meikinpoistoliinan. Ja tää on kuulemma semmonen, että kun sä kastelet tän, niin sun pitäisi lähteä kaikki meikit pois. Eli sun ei tarvitse käyttää mitään meikkipoistotuotetta tai mitään muuta vastaavaa. Eli tässä nyt lukee selvästikin, että ykkösvaihe on, että sun täytyy pestä se liina. Joten mä heitän tän pesukoneeseen ja sitten mä tuun takas, kun tää on pesty, ja katsotaan miten tää toimii. Joten let's try it. Nyt mä sain tän tuolta pesukoneesta, ja tää on tosiaan tämän kokoinen tää liina. Mä luen tästä pakkauksesta, eli täällä on niinku ohjeet 1, 2, 3. Nyt mä oon pessyt sen pesukoneessa. Ja nyt tää lukee, että tää pitää kastella läpimäräksi ja täytyy käyttää lämmintä vettä, joten mä teen sen sitten nyt. Sitten tässä vaan sanotaan, että täytyy pyöritellä tälleen se pois se meikki. Sitten tässä sanottiin, että jommalla kummalla puolella pitäisi kuoria, mutta mä en nyt oikein ymmärrä kummalla puolella. Mutta testataan. Vielä tätä toista puolta, että jos tää ottaisi vähän paremmin. Kai tää pidempi sit niinku se. Tää ainakin ottaa vähän paremmin tää lyhkäisempi karva täältä tän. Tällä tää ainakin lähtee. Tää on nyt se kohta, mihin mä laitoin lämmintä vettä, millä mä nyt tätä pyörittelen. Kyllä tää nyt näyttää, että ainakin tää lähtee. Ihana. Tämähän toimii. Mä en ihan oikeesti uskonut, että tää toimisi. Katos vaan. Interesting. Nyt jos ottaa tuolla samalla kohtaa, mihin mä oon sit pyyhkinyt tuota silmämeikkiä, niin se levittää tätä. Sitten kohtaa. Aika tämmösen pehmusen tuntainen tää kyllä on. Punaista huulipunaa se nyt ei ihan oikein näköjään poista. Vähän jää semmonen niinku pigmentti tonne kyllä. Mut aika hyvin saa kyllä meikin pois. Mä oon kyllä aika yllättynyt. Positiivisesti yllättynyt. Et siis tässä ei tosiaan ole mitään niin meikin poistoa tai siis niinku ainetta, vaan tää on niinku tää liina pelkästään. Mä otan nyt tän yhden puolen pois vaan tästä näin, niin te näette, että miltä se näyttää. Tää kyllä näyttää yllättävän puhtaalta, mutta mä ajattelin nyt, mä ollaan vanulappu ja sit mä laitan tätä kasvavettä, niin katsotaan, että onko se oikeasti puhdistanut kaikki vai jääkö sinne vielä jotain. Testataan. No vähän tänne jäi, mutta ei ollenkaan niin paljon. Tää olikin siis todella yllättävä juttu. En mä olisi oikeasti uskonut, että tää toimii näin hyvin. Siis tässä toisella puolella on tosiaan vähän pidempi karva ja toisella puolella on vähän lyhkäisempi. Ja tää lyhkäisempi pyyhkii sen meikin pois. Ja sitten, jos mä ymmärsin nyt oikein, että tää niinku kuori sitä tää toinen puoli. Mä en nyt tiedä, siis mä olettaisin, että tää pitää nyt pestä joka kerta sit, kun tätä on käytetty. Mutta mä en nyt tiedä, että tää jotenkin. Tää on tosi kuiva, että se on ihan hetken vaan lämmin, kun sä laitat sen lämpöisen veden siihen, niin se on ihan hetken vaan lämmin ja sitten se kylmenee. Ja sitten nämä niinku sivut, missä on tämmöiset niinku nauhat, niin nämä on niinku märät. Mutta tää tuntuu ihan kuivalta tää keskiosa tai semmoiseksi nihkeältä. Tosi ihmeellisen tuntunen. Ja sitten tää tuntuu kyllä kauhean pehmeältä. Mut kyllä tää niinku ihan selvästi on niinku märkä. Mutta jotenkin ehkä mä käytän liian paljon tähän voimaa, mutta mä en tiedä mikä se teknologia on tää liinan takana, mutta mä en tiedä, että onko tässä joku aine, mikä poistaa sen vai onko se vaan tää liinan koostumus, mikä on se, että se poistaa sieltä sen meikin. Mutta tää tuntuu tosi kuivalta tää mun iho luonnollisestikin, kun se on ollut vettä, millä se on nyt poistettu se meikki. Et tulee sellainen olo, että mä haluan sen kasvoveden vielä laittaa siihen päälle. Ja mä en ehkä sitä suosittelisi jokapäiväiseen käyttöön, ainakin tää olo, mikä mulla täällä iholla nyt tällä hetkellä on. Mut miksei joskus silloin tällöin. Kiitos tosi paljon kun katsoit tämän videon ja jos tykkäsit siitä, niin käy peukuttaan sitä ja käy tilaamassa mun kanava, niin me nähdään sitten seuraavassa videossa. Moikka!